Vedoissa mukana V. Lipponen Koulu, Eko 100, Koneen viesti, Valtra. Tervetuloa mukaan. Tästä lähtee Traktoripulkin kausi 2015 liikkeelle. Ensimmäinen kilpailu on täällä Piikkiössä ja niin kuin kuvasta näkyy, niin hyvin on myös yleisö löytänyt paikalle, joten lähdetään seuraamaan päivän kisoja. Ensimmäinen luokka, mitä lähdetään seuraamaan, Parmi 2500 ja vetovuorossa Ville Koivuniemi. Ford 5-tonnisella Koivuniemi, joka oli viime vuonna kakkonen, jäi samalla pistemäärällä, mutta ykkössijoja oli vähemmän viime vuonna SM Hopealla ja näin sitten Koivuniemenkin tarkoitus on tälle kaudelle saada parempi sijoitus alle ja hyvin lähtee Koivuniemen liikkeelle, menee se ensimmäistä kierrosta sinne 50 metrin paremmalle puolelle, menee yli 60 metrin, 63 metrin kieppeille vetää Ville Koivuniemi ja vedon mittaan 63-59, kun vuoroon tulee sitten toitsilla Hermanni Ruohomäki, hallitseva Suomen mestari tästä luokasta ja haluaa varmasti myös sitten ottaa tuon piikkipaikan, joka tällä hetkellä on siis 63-59. Ja näin tulee Ruohomäki, mutta Ruohomäellä on pientä hyppimistä ja pomppimista nyt tässä vedossa, eli ei veto niin hyvältä näytä, mitä edetään Ville Koivuniemen. Tullaan kuitenkin yli 50 metrin ja sinne lähelle 60 metriä vetää Hermanni Ruohomäki. 58-58 on Hermanni Ruohomäen vedon mitta ja hän menee tässä vaiheessa kakkoseksi, kun vetovuoroon tulee sitten pelaruksella Lassi-Pekka Honkanen vieremältä. Honkasella ensimmäinen kokonainen kausi lähdössä Traktoripulkissa liikkeelle ja hyvin sieltä Honkanen tulee tällä pelaruksella. Tasaisempaa vauhtia ja rauhallisempaa vauhtia kuin edeltäjät, mutta kuitenkin hienosti veto koko ajan etenee. Siellä mennään nyt 30 metrin, mennään jo sitten tuon 40 metrin paremmalle puolelle. Ja nyt alkaa sitten hyytymään myös tuo Honkasen veto pelaruksella 42 metrin kieppeille, 42-33 on Lassi-Pekka Honkasen vedon mitta, kun vielä yksi kilpailu ensimmäiseltä kierroksella jäljellä ja hän on sitten Pekka Tervonen pikkulärpäkkeellä. Näin lähtee 2 vuoden takainen Suomen mestari, voitti ensin 2 Suomen mestaruutta putkeen, oli viime kaudella sitten 4. tässä luokassa. Ja nyt pitäisi vetää se yli 63 metriä, mikäli tänään aikoo voitosta taistella, mutta nyt jotakin ongelmia tulee pikkulärpäkkeelle ja vedon mitta jää sinne 50 metrin kieppeille 52-53 on Pekka Tervosen ja pikkulärpäkkeen vedon mitta, eli näin tämän päivän tulokset näyttävät seuraavalta. Ykkösenä Ville Koivuniemi tuloksella 63-58, toisena Hermanni Ruohomäki 58-58 ja kolmantena Pekka Tervonen pikkulärpäkkeellä 52-53. Näin lähdetään seuraamaan sitten Supersport 3600 luokkaa ja ensimmäisenä vetovuoroon tulee Pikkololla Juha Vainionpää, Kauhajoen mies, jonka traktori on kyllä toiminut hyvin näissä koevedossa. Katsotaan sitten, miten Pikkolo lähtee tässä kilpailuvedossa. Hyvin tullaan sieltä kovaa vauhtia, mennään heittämällä yli puolivälin, mennään yli 80 metrin. Ja tästä taitaa tulla sitten päivän ensimmäinen full pull ja näin myös siellä lippumieskin joutuu vähän juoksemaan, kun Juha Vainionpää juoksuttaa. Pikkalo hienosti siis full pull ja näin siinä sitten mies ottaa yleisönsä ja nauttii varmasti tuosta vedosta, mikä silloin kun traktori on tommosessa kunnossa ja kaikki pelaa, niin veto on silloin juuri näin helpon näköistä, kun sitten paranoida tulee vuoroon Antti Vertanen ja Vertanen myös haluaa näyttää, että kyllä paranoitkin on hyvässä kunnossa. Mennään siellä yli puolen väliin, mennään yli 70 metrin ja tuleeko tässä sitten jo päivän toinen full pull, näyttää ainakin siltä ja kyllä sieltä paranoit vetää hienosti myös full pullin, eli tiukka kilpailu on pull-offissa luvassa tässä luokassa, kun päästään sitten pull-off-vetoihin ja siinä myös sitten paranoidilla Antti Vertanen ottaa oman yleisönsä ja nauttii siinä yleisön kannustuksesta, kun lähdetään sitten hetken kuluttua tuonne pull-offiin. Siellä siis 2 kilpailijaa, Juha Vainionpää ja Antti Vertanen niin kuin tässä luokassa ja Vainionpää ensimmäisenä vetovuoron. Samalla tulee ikävä tieto tuolta varikolta. Antti Vertanen paranoilla ei pysty tulemaan, eli siellä tuli jotakin tuohon koneeseen ja näin hän ei tule sitten pull-offiin, mutta siinä tulee Juha Vainionpää ja Pikkolo näyttää edelleen menevän hurjaa vauhtia tässä. Pull-offissahan tuo full-pullin vedon mitta on 110 metriä, kun se normaalisti on 100 metriä ja nyt mennään sinne aivan sitä luokkaa ja siellä mies tuulettaa. Ja kyllä tuon vedon mitta on 112, eli mennään sitten full-pulliin asti kans tässä pull-offissa ja näin Vainionpää sitten ottaa yleensä vielä kerran ja nauttii tästä hienosta vedosta 2 upeaa full-pull-vetoa ja näin päivän tulokset sitten näyttävät seuraavilta, eli tässä Supersport 3600 luokassa ykkössijan vie tänään Juha Vainionpää, hienosti myös pull-offissa full-pull ja toisena Antti Vertanen vetää myös hienosti full-pullin ensimmäisellä vedolla, mutta ei ikävä kyllä pysty tulemaan sitten tuohon pull-off-vetoon. Supervarmin 3 tonnista tulee aloittamaan Herkuleksella Jukka Naarnoja, näin siis Naarnoja vetovuoroon, Riihikosken mies ja tässä on 2 kilpailijaa luokassa eli Jukka ja Timo Naarnoja.
Heistä ensimmäisessä Jukka Naarajan vuorossa ja pientä pompimista siellä Jukalla on ja ei veto oikein kunnolla lähde liikkeelle 45-15 on vedon mitta ja sitten mennään toiselle kierrokselle. Timo Naarajan tulee vetovuoron ensimmäisellä 57-20 ja näin sitten Timokin varmasti pyrkii pikkutarilla vetämään toisella kierroksella paremman vedon. Nyt tullaan sieltä pientä pomppimista on tässäkin vaiheessa. Keulan osalta, mutta hyvin kuitenkin pysyvät takapyörät tuolla radassa kiinni niin kuin pitääkin. Mennään yli 60 metrin, mennään yli 70 sinne 90 metrin paremmalle puolelle, eli 90-99 vetää Timo Naaraja toisellaan ja ottaa tänään tässä kilpailussa voiton. Eli Party on siis seuraava Timo Naaraja pikkutarilla ykkönen, tuloksella 90-99 ja kakkosena Herkuleksella Jukka Naaraja 45-15. Modified 2005 luokassa ensimmäisenä vetovuoroon tulee Davis Powerilla Jarno Koskelainen Lappeenrannasta. Näin lähtee Lappeenrannan mies liikkeelle, mutta jotakin pientä pätkimistä tuntuu nyt Davis Powerissa olevan. En tiedä mitä siellä ongelmia on. Ihan niin kuin ei kunnolla siellä vedot olisi kohdallaan ja näin sitten matkanteko jää sinne 38 metrin kieppeelle. 38-60 oli vedon mitta, kun sitten vetovuoroon tulee jo Reijo Haapalainen MacGyver EKT4. Kempeleen mies lähtee liikkeelle ja hyvin tuntuu Eko T4 on siellä menevän, mennään jo kovaa vauhtia, mennään yli puolen välin. Näin lähestytään sitten jo 70 metrin rajaa ja yli 80 metrin loppujen lopuksi mennään, eli 86-15 oli MacGyver Eko T4 mitta ja näin Haapalainen siinä voi sitten tuuletella hienosti tätä kilpailua. Ja tämän päivän tulokset näyttävät seuraavalta voittajana siis MacGyver Eko T4, Reijo Haapalainen 86-15 ja toisena sitten Jarno Koskelainen Davis Powerilla 38-60, siinä siis tämän päivän palkintojärjestys. Ja kuorma-autoja pyydetään sitten vaaleille. Seuraava luokka, mitä lähdetään seuraamaan Modified 950, eli minipullerit, ja ensimmäisenä vetovuoron tulee Eqvis Dieselillä Martti Isomäki Koski TL:stä. Hyvin lähtee sieltä Isomäki liikkeelle, tullaan hyvää vauhtia, mennään yli puolen välin, mennään yli 70 metrin, ja tuleeko tässä sitten päivän ensimmäinen full pull, ei aivan kuitenkaan sinne 90 metrin paremmalle puolelle, ja vedon mitta on 94-98, mutta hieno avaus tähän minipullereihin tulee Martti Isomäeltä, ja sillä Isomäki ottaa tässä vaiheessa piikkipaikan. Tässä luokassahan nyt ei tänään ikävä kyllä ole kuin 2 kilpailijaa, ja toisena kilpailijana hetken kuluttua on tosiaan Pätköistormilla sieltä Ville Ojala Tyrnävän mies vetovuoroon, ja näin lähtee sitten Ojala liikkeelle. Tavoitteena tuo Martti Isomäen 94-98, ja nyt tullaan kyllä kovaa vauhtia, mennään yli puolen välin, mennään yli 70 metrin, ja mennään heittämällä full pulliin asti, eli näin Ville Ojala vetää heti ensimmäisellä vedollaan full pull ja laittaa sitten Isomäelle vähän paineita tuohon toisen kierroksen vetoon. Ja näin siellä myös sitten Isomäki käy tuon toisen kierroksen vetossa tai kävi vetämässä ja se jäi lyhyemmäksi, eli näin Isomäellä tuo ensimmäisen kierroksen veto jää parempana voimaan 94-98 ja tänään siis voiton vie Ville Ojala Pätköistormilla ja toisena sitten Eqvis Dieselillä Martti Isomäki. Kotimatkalle annetaan Martille aplodit. Näin lähdetään seuraamaan sitten kuorma-autoluokkaa ja siellä vetovuoro tulee Volvo Vikingille Pekka Herlevi Kälviältä. Tämä Mr. Traktoripulling on sitten tässä luokassa 2 eri kuorma-autolla vetämässä ensin siis Volvo Vikingillä. Hyvin lähdetään liikkeelle, mennään sieltä jo yli puolen väliin ja näin siellä eturenkaatkin pikkasen meinaavat nousta, kun tullaan sinne lähemmäksi 100 metriä jo, eli 90 metrin paremmalle puolelle aivan siinä ja siinä on vetääkö Pekka Herlevi Volvo Vikingillä full pullin 98-83, eli vajaa tai reilu metri jäi tuosta full pullin rajasta, mutta hetken kuluttua sitten Herlevi on jo Volvo Titanaan liikkeelle ja näin lähtee Volvo Titan kuin tykin suusta myös sieltä tullaan kovaa vauhtia, mennään yli puolen väliin ja tuleeko tässä sitten full pull, tullaan ainakin niin kovaa vauhtia ja kyllä hienosti renkaat ilmassa vetää Pekka Herlevi Volvo Titanilla full pullin. Ja näin tämän päivän tulokset ovat siis seuraavat voittajana Pekka Herlevi Volvo Titanilla full pull ja toisena sitten Pekka Herlevi Volvo Vikingillä 98-83. Mennään seuraavaksi sitten Supervarmi 4,5 tonnisiin ja sinne toiselle kierrokselle vetovuoroon tulee Ville Pitkämäki Hot Hunterilla ensimmäisellä. Ville Pitkämäki veti 64-12 oli ensimmäisen kierroksen jälkeen sillä viidentenä hallitseva Suomen mestari siis ja näin lähtee Hot Hunter liikkeelle. Villellä on ollut vähän ongelmia Hot Hunterissa ja niin näyttää ne ongelmat jatkuvan edelleenkin. 50 metrin paremmalle puolelle 51-22 on Ville Pitkämäen vedon mitta toisella kierroksella ja ensimmäinen jää varempana voimaan, joka oli siis 64-12. Ja seuraavaksi sitten tulee Red Varjolla vuoroon Tommy Carson ja puolta
Ensimmäinen veto oli hylätty, silloin kierrokset paukkuvat yli ja näin lähtee sitten toisen kierroksen vetoonsa Tommy Carson. Katsotaan mihin pystyy sitten Rekvarjut tällä toisella vedollaan. Mennään yli 50 metrin, mennään se 60 metrin paremmalle puolelle, eli 64,80 on Tommy Carsonin ja Rekvarjutin vedon mitta. Ensimmäisellä siis hylätty ja toisella mennään jo sitten 60 metrin paremmalle puolelle. Ja seuraavana sitten vetovuoro on tuossa Forest Kingillä Aki Kylliäinen. Savi Taipaleen mies veti ensimmäisellään 75-87 johti ensimmäisen kierroksen jälkeen, mihin pystyy sitten tällä toisella kierroksella. Näin lähtee sieltä Forest King liikkeelle. Forest King, joka tänään on tuntunut toimivan erittäin hyvin ja niin tuntuu nytkin menevän. Siellä mennään yli puolen väliin ja näin mennään sitten yli 70 metrin, ensimmäisen 75-87 ja tämä toinen on hiukan pidempi, vedon mitta 78-12 ja näin Forest King ottaa sitten tässä vaiheessa piikkipaikan ensimmäisen kierroksen jälkeen siis johdossa ja näin sitten Aki vahvistaa vaan tuota johtoasemaan tällä toisella vedolla, kun sitten jo vetovuorossa on Koljatti kakkosella Jukka Laitamäki Päntäneeltä ensimmäisellä 65-11 oli ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmantena. Pystyykö nyt sitten parantamaan? Hyvin lähtee Koljatti kakkonen liikkeelle, tullaan kovaa vauhtia eteenpäin. Mennään yli 60 metrin, mennään yli 70 metrin. Ja nyt mennään lähelle Aki Kylliäisen lukemia ihan Kylliäisen 78-12. Ja Laitamäki vetää 77-56 ja ottaa tässä vaiheessa kakkospaikan. Kun sitten seuraavaksi vetovuoroon tulee Foxy Babyllä Heikki Takala. Takala ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmantena tuloksella 65-19, anteeksi kakkosen tuloksella 65-19 ja näin lähtee sitten Takala toisen kierroksen vetoon. Pystyykö vielä parantamaan? Siinä Laitamäki meni jo edelleen, mutta nyt sitten tulee ongelmia siellä Heikki Takala ja Foxy Babyllä. Veto jää lyhyemmäksi, eli vedon mitta on 60-79 ja näin ei sitten Takala paranna, vaan tuo ensimmäinen jää parempana voimaan ja tämän päivän tulokset ovat seuraavat voittajana siis Aki Kylliäinen 78-12, toisena Jukka Laitamäki 77-56 ja kolmantena Heikki Takala 65-19. Modified 3500 luokkaa on seuraava, mitä lähdetään seuraamaan. Ensimmäisenä vetovuoroon tulee Retropalveluilla Jarmo Sirviö Kärsämäeltä ensimmäisellä kierroksella 67-59. Nyt mennään toiselle kierrokselle. Pystyykö sitten Kärsämäen mies parantamaan? Tullaan sieltä hyvää vauhtia. Ja näyttää siltä, että pikkasen pidemmälle menee. Jos ihan siinä on. Ja vedon mitta on toisen kierroksen vedon mitta 69-35, eli kyllä parantaa, kun sitten Fingeringillä vetovuoro tulee Ossimannilla. Ensimmäisen kierroksen jälkeen johdostuloksella 71-07. Näin lähtee sitten Kauhajoen mies liikkeelle ja Fingering tuntuu myös olevan heti kauden alussa hyvässä iskussa. Tullaan kovaa vauhtia ja mennään sinne 70 metrin paremmalle puolelle jälleen. Ensimmäisen 71-07 ja tällä toisella 71-23, eli hiukan parantaa Ossimannilla tällä toisen kierroksen vedollaan ja vie tänä päivänä sitten tässä luokassa voiton, ja tässähän kävi myös kolmaskin kilpailija eli Jarno Koskela Davis Powerilla, mutta 2,5 tonnissa oli ongelmia ja näin tässä 3,5 tonnisissa hän sai sieltä koukkupisteet ja tämän päivän tulokset ovat seuraavat, eli voittajana Ossimannilla Fingeringillä 71-23, toisena Jarmo Sirviö Retro Powerilla 69-35 ja kolmantena sitten Jarno Koskelainen Davis Powerilla. Parvi 6 tonnissa mennään suoraan toiselle kierrokselle. Ensimmäisenä vetovuoroon tulee Lasse Korpela. Ensimmäisen kierroksen jälkeen Korpela oli toisena tuloksella 85-36 ja näin lähtee sitä Korpela liikkeelle. Hyvin tuntuu Viiatti toimivan siellä. Mennään yli puolenvälin, mennään yli 70 metrin ja näin lähestytään sitten jo 90 metrin rajaa. Sekin menee jo yli. Nyt lähestytään sitten full-pullin rajaa, mutta ei aivan tuonne full-pulliin asti pysty Korpela vetämään. 96-71 on Korpelan vedon mitta. Eli näin Korpela parantaa huomattavasti tällä toisella vedollaan. Ja siirtyy tässä vaiheessa kilpailua sitten ykköspaikalle, kun vetovuoroon tulee Ursuksella Markku Koponen Haapajärveltä. Haapajärven mies johti ensimmäisellä kierroksella vielä. Pystyykö sitten vastaamaan tällä toisella vedollaan? Korpelan 96 ja 71 ja Ursus tulee sieltä hurjaa vauhtia, mennään yli 60 metrin, mennään yli 70 metrin ja lähestytään sitten tuota full-pullin rajaa. Tuleeko tässä heti full-pull hienosti? Eturenkaat ilmassa, siellä tulee Ursus ja vetää full-pullin, eli näin Markku Koponen Ursuksella siirtyy sitten johtopaikalle full-pullilla ja sitten seuraavaksi vetovuoroon tulee Sami Uusitalo Vitnillä, kannuksen mies ensimmäisellä 77-43. Näin lähtee sitten Sami liikkeelle. Jos Sami aikoo tänään voitossa taistella, niin full-pullhan tähän pitäisi pystyä vetämään. Mutta nyt alkaa tuo matkanteko hidastumaan sen verran paljon tuossa 70 metrin kieppeillä, että veto jää 70 metrin paremmalle puolelle. Vedon mitta 77-39, eli
4 senttiä lyhyempi kuin tuo ensimmäisen kierroksen vedon mitta. Ja nyt sitten seuraavaksi tulee vetovuoro Andreas Nyholm Setorilla ja siellä paukkuvat kierrokset heti, eli lipputuomari joutuu näyttämään tai ratatuomari punaista lippua ja silloin veto hylätään ja näin jää sitten 2 hylättyä vetoa Nyholmin tuloksessa tänään. Ja varmi 6 tonniston tulokset ovat seuraavat voittajana siis Markku Koponen Full-Pullilla, toisena Lasse Korpela 96-71 ja kolmantena Sami Uustalo 77-43. Modified 4,5 luokassa ensimmäisenä vetovuoroon tulee Retro Powerilla Jarmo Sirviö Kärsämäeltä. Oli tuossa Modified 3500 luokassa hienosti kakkonen ja pystyykö tänään sitten kirkastamaan toisena vetämään tässä Fingerillä on sitten Ossi Mannila, mutta nyt Sirviö omassa vedossaan tullaan hyvin, sieltä mennään yli 90 metriä hienosti myös full-pulliin, eli näin siinä Sirviö laittaa sitten Fingerille vähän paineita. Eli hienosti full-pull heti tähän avaukseen ja näin sitten Sirviö ottaa sitä yleisönsä myös mukaan. Kaikki tuntuu Retro Powerissa olevan hyvässä iskussa, kun sitten vetovuoroon tulee Fingeringillä Ossi Mannila. Pienemmässä luokassa siis voitti Modified 3500 luokassa ja jos tänään aikoo voittaa tässä luokassa pitäisi pystyä vetämään full-pull. Näin lähtee Fingeringin liikkeelle. Mennään yli 50 metrin, mennään yli 60 metrin, sinne 70 metrin paremmalle puolelle ja sinne loppuu se matkanteko, eli 74-31 oli Fingeringin vedon mitta ja näin siis päivän tulokset seuraavat Modified 4500 luokassa voittajana Retro Power Jarmo Sirviö Full-pull ja toisena sitten Fingeringillä on siis Mannila 74-31. Päivän täällä Piikkiössä tulee päättämään sitten farmi 2500 ja siellä ensimmäisenä vetovuoroon tulee Sondiirelle Leo Peräaho Loimaalta. Peräaho, joka on hallinnut tätä luokkaa Suomen mestaruuksia miehellä riittää vaikka kuinka paljon. Ja näin lähtee hyvin myös nytkin liikkeelle Leksan veto. Tullaan siellä yli puolen välin. Lähestytään sitten jo 80 metrin maja. Ja seuraavaksi vetovuoroon tulee Nyhollandilta Christian Aaltonen Vehmaalta. Aaltonen, joka on ensimmäistä kertaa tiettävästi traktoripullinkia vetämässä, näin lähtee Aaltonen liikkeelle ja lähtee huomattavasti rauhallisemmin kuin edeltäjät kilpaajat. Ja tässä on käynyt sitten Leo Peräaho vetämässä hienosti full-pullin. Samoin myös Jani Heikkilä veti hienosti 99-26 ja Tuomo Nissinen 98-71, siinä siis 3 parasta. Ja vaikka sitä hitaasti tullaankin, niin pitkäänhän tämä veto saa jatkua ennen kuin sitten lipputuomari näyttää punaista. Ja yleensä se näyttää vasta siinä vaiheessa, kun rengas jää paikalleen pyörimään. Ja näin sieltä rauhallisesti tulee Nyhollandilta Christian Aaltonen Vehmaalta eteenpäin. Ollaan tuossa puolessa välissä. Ja jos tänään aikoo hänkin voitosta taistella, niin pitäisi vetää tuo full-pulli, mutta näin edelleen matka jatkuu ja tasaisen rauhallisesti tullaan eteenpäin. Ja mikä siinä silloin, kun renkaat vaan pyörivät ja mennään eteenpäin, niin sillä välillä nyt ei niin ja vauhdilla ole väliä, miten sitä tullaan, kunhan vaan matka jatkuu ja mennään eteenpäin. Näin mennään siellä yli 60 metrin, mennään yli 70 metrin hetken kuluttua, eli hienosti sieltä tulee New Holland eteenpäin edelleen. Vaikka vauhti ei ole päätä huivaa, mutta siitä huolimatta kun voimaa riittää, niin veto etenee ja mennään sitten yli 70 metrin. Näin ollaan jo sitten, yli 80 metrin mennään jo siinä ja mennään sitten 90 metrin paremmalle puolelle. Näin siinä katsottiin vähän väärin noita mittoja, eli 92 ja 36 oli tuo vedon mitta, kun seuraavaksi sitten tulee Tero Aaltonen New Hollandilla liikkeelle. Myös ensimmäistä kertaa vetämässä Vehmaan mies. Tullaan hyvää vauhtia, tullaan sitten huomattavasti vauhdikkaammin kuin Christian sieltä. Matka on jo puolessa välissä ja näin edelleen mennään eteenpäin. Tällä hetkellä siis edelleen Peräaho johtaa tuolla full-pullilla ja sinne varmasti myös pyrkii sitten Tero Aaltonen
vetämään full pullin ja pääsemään sitten kilpailemaan tämän luokan voitosta ainakin sitten noista pistetilanteesta. Se varmasti miehellä on tavoitteena. Nyt kuitenkin matkanteko alkaa hidastumaan, mutta edelleen matka menee sisällä eteenpäin. Ja nyt Hollantilla siis Tero Aaltonen. Kristian Aaltonen kävi vetämässä hiukan ennen 92.36 ja pystyykö nyt sitten Tero siitä laittamaan vielä paremmaksi. Sinne samoille lukemille ollaan tulossa, juuri 90 metrin rajapyykki ohittuu. Ja pari metriä pitemmälle siitä veti sitten Kristian. Pystyykö Tero vielä vetämään pitemmälle? Näyttää ainakin siltä, että veto menee sinne pitemmälle. Menee ehkä parisen metriä pitemmälle ja näin juuri onkin, eli 94.87. Kun seuraavaksi sitten vetovuoroon tulee Wigniellä Sami Uustalo kannuksesta. Ja näin lähtee kannuksen mies sitten eri vauhtia liikkeelle. Eturenkaat ilmassa tullaan sieltä hyvää vauhtia. Mennään yli 50 metriä, mennään yli 60, 70, 80. Ja siellä mennään sitten yli 90-kin. Ja lähestytään jo full pullin rajaa. Pystyykö sieltä sitten vetämään hienosti myös Sami Uustalo full pullin aivan siinä ja siinä on. Eli sinne full pullin kieppele vetää, mutta ikävä kyllä 10 senttiä jää uupumaan tuosta full pullista. Eli 99,90 on Sami Uustalon ja Wignin vedon mitta. Eli näin tämän päivän tulokset piikkiössä näyttävät seuraavalta: voittajana Leo Peräaho hienosti full pull, toisena Wignillä Sami Uustalo 99,90 ja kolmantena Jani Heikkilä Volvo PM 2654 99,26. Ja vielä yhdellä vedolla hellitään sitten piikkiläisyleisöä, eli sieltä tulee Pekka Herrevi Volvo Vikingillä vetämään näytösvedon tähän loppuun, ja tämän myötä sitten oikein paljon kiitoksia tästä päivästä. Traktoripullin kausi jatkuu sitten seuraavaksi Haapajärvellä. Vedoissa mukana V. Lipponen KY, Eko 100, Koneen viesti, Valtteri.